No tällä hetkellä tietysti tämä maailmantilanne, se, että mitä maailmassa tapahtuu ja mitä sen taustalla on, eli kun puhutaan tästä hybridioperoinnista, niin miten niin kuin poliittiset ilmiöt, miten sotilaalliset ilmiöt, miten taloudelliset ilmiöt, miten kansalaisiin kohdistuvat ilmiöt, miten ne sekoittuvat ja minkälaisen kuvan media antaa niistä meille kansalaisille. No, turvallisuushan on muuttunut sillä lailla, että se on oikeastaan tällä hetkellä se on niin kuin kilpailukykytekijä. Et jos katsotaan niin kuin kansakuntaa, niin kansakunta on kilpailukykyisempi kokonaisuutena, jos se pitää huolta omasta turvallisuudestaan. Yritys on kilpailukykyisempi, jos se pitää huolta omasta turvallisuudestaan ja tekee riskianalyysin, puhutaan tästä kyberturvallisuudesta. Eli tämä ei ole pelkästään sitä, että turvallisuus olisi se pääasia, vaan se on tavallaan tämmöinen välttämättömyys, joka on hoidettavana osa tätä digitalisaatioa. Eli pitää tasapainottaa tämä digitalisaatio ja kyberturvallisuus, niin silloin syntyy harmoninen kokonaisuus ja silloin on kysymys tästä kilpailukyvystä. Näihin mä tietysti paljon paneudun ja kiinnitän huomiota, koska tämä on tietysti asia, mikä seuraa tästä uudesta normaalista. Se, että meillä on tämä turvallisuusympäristö on paljon monimutkaisempi. Meillä on paljon erilaisia ilmiöitä, jotka kuitenkin liittyvät toisiinsa, vaikka me emme sitä välttämättä heti huomaa. Mutta tämmöistä kokonaisvaltaista analyysiä, niin kuin puhutaan, että tämmöistä tilannekuvaa tietysti tarvitaan, se on ajaa, meidän tiedustelukyky pitää olla parempi. Mutta sitten viimeisenä eikä vähäisempänä on tämä koulutus, ymmärrys, osaaminen. Tässä on hyvin pitkälle siitä kysymys, että ne kansakunnat ja ne yritykset, joilla on parempi osaaminen, ne menestyy paremmin. Ja siinä mielessä mä aina painotan tätä. Ja se on niin kuin Suomessa, miksi me olemme pärjänneet, jos nyt puhutaan Suomi 100 vuotta teeman alla, miksi me olemme pärjänneet hyvin ja me olemme tällainen menestystarina, niin sehän johtuu aika pitkälle tästä koulutuksesta. Meidän ihmiset on kuitenkin paremmin koulutettuja kuin monessa muussa maassa. No, yhteiskunnan kysymykset on tietysti se, että tämä yhteistyö, eli valtiovalta ei enää pysty hoitamaan turvallisuutta yksin. Hallitus vastaa tästä yhteiskunnan turvallisuudesta, sitä se vastuuta se ei voi ulkoistaa. Mutta se ei voi tuottaa sitä turvallisuutta yksin, vaan se tarvitsee siihen näitä muita toimijoita. Tarvitaan niin kuin yksityiset yritykset, tarvitaan kansalaisyhteiskunta ja tarvitaan turvallisuusviranomaiset, totta kai. Mutta osa, että tämä tehdään yhdessä, niin se on tämä iso muutos. Ja tämä tämmöinen kuin private public partnership, mistä maailmalla paljon puhutaan, niin siinä me tietysti Suomessa olemme olleet aika hyviä. Sitä Suomessa on tehty, mutta meidän pitää sitä edelleen kehittää, koska sen merkitys näissä uusissa turvallisuusuhkissa, se vain korostuu ja sitä varten sitä tulee kehittää. Mutta toinen puoli on kyllä siis tietysti tämä yhteiskunnan koulutus ja ymmärrys, tämä tilanneymmärrys, että me ymmärrämme, mitä on tapahtumassa. Ja tätä uutta sukupolvea, että alkaa sieltä koululaitoksista, niin meidän pitää kouluttaa, että ihmiset ymmärtää, että mitä on valeuutiset, mitä on informaatiovaikuttaminen, mistä on kyberturvallisuudessa kysymys. Ne on niitä perusasioita, mitä silloin kun me käytiin koulua tai minä kävin koulua, niin niitä ei sillä lailla tarvinnut käsitellä. Se johtuu siitä, että moderni yhteiskuntarakenne on muuttunut. Meillä on sähköisiä palveluita, meillä on digitalisaatiota, jolloin haavoittuvuuskin on lisääntynyt ja se haavoittuvuus edellyttää tämän turvallisuustason parantamista.